Hei kaikille, Timo Rantanen Hanselista, ja tarkoituksena on nyt kertoa, että mitä me ollaan tuonne sähköisen kilpailutusjärjestelmän sisään tässä vuoden aikana tehty. Ne, jotka oli edellisessä työpajassa, niin tässä tulee jonkun verran kertausta, koska mulla on osittain samat kalvot, mutta sitten tulee myöskin uutta asiaa, eli noista koulutuksista, mitä on järjestetään, niin niistä tuossa lopussa. Eli me haettiin tämmöisellä konsortiolla, johonka kuuluu KL-kuntahankinnat, verohallinto ja oikeusrekisterikeskus ja Hansel, niin rahoitusta tuolta Euroopan unionin verkkojen Eurooppa-välineestä tuossa viime vuoden tai 2016 kesäkuussa jo, ja saatiin rahoitus siihen loppuvuodesta 2016, ja meidän projekti itse asiassa alkoi joulukuun 15. päivä 2016, vuoden verran kohta ollaan tätä tehty, ja nyt meillä alkaa olla valmista. Eli ihan tietona, että tosissaan komissio tällä hetkellä rahoittaa näitä sähköiseen hankintaan liittyviä kehityshankkeita useilla kymmenillä miljoonilla euroilla, että tähänkin sitten rahoitus sieltä saatiin. Mitä me tässä projektissa lähdettiin tekemään, niin ensinnäkin toi komissio, kun toi kaikkien päävaivaksi tämän yhteisen eurooppalaisen hankinta-asiakirjan, joka vain vaikeutti asiaa, niin se rakennettiin tuossa alkuvuonna jo tuonne Claudian järjestelmän sisään, eli siihen, joka valtaosalla on jo käytössä, ja niille, joilla vielä ei ole käytössä, niin se on meidän puitejärjestelystä otettavissa käyttöön. Niin lähdettiin rakentamaan tosissaan sinne tätä eurooppalaista yhteistä hankinta-asiakirjaa, eli ESPD:tä. Ja se tuli jo valmiiksi tuossa tammikuun alkupuolella, ja jatkokehityksenä siihen oli sitten tuoda tuolta viranomaisrekistereistä, mitä meillä on eri puolilla, niin tuoda tiedot siitä, mitä tietoja siitä yrityksestä, joka tarjoaa kilpailuun, niin on olemassa tuolla viranomaisrekistereissä, eli jos he eivät ole veroja maksaneet tai jos sosiaaliturvamaksut on maksamatta tai jos muuten menee huonosti, niin ne tiedot näkyisi hankintayksikölle ja sitten osaisi niiden perusteella toimia tarvittavalla tavalla. Ja me tosissaan lähdettiin siitä, että verohallinnon rekistereistä lähdetään ensisijaisesti hakemaan niitä, koska verohallinto olikin jo tehnyt tällaisen keskitetyn palvelun, eli velvoitteidenhoitoselvityksen, joka kerää useasta muusta rekisteristä tietoa, niin meidän ei tarvinnutkaan lähteä rakentamaan liittymiä moneen palveluun, vaan vain yhteen, ja se yksi hoitaa sitten yhteydet muihin. Tavoitteena tällä projektilla tietysti on ollut se, että poistaa nyt teiltä tarve tarkastaa näitä tietoja useasta eri paikasta, viranomaisrekistereistä. Aika moni on käyttänyt Suomen asiakastietoa tarkastamiseen, että miten sillä yrityksellä menee, käynyt katsomassa ehkä kaupparekisteristä jotain tietoja, pyytänyt yritykseltä selvityksiä veroveloista ja tämmöisistä. Nyt tämän projektin ansiosta me saadaan ne tuonne kilpailutusjärjestelmään ilman, että meidän tarvitsee pyytää niitä. Samaten suurimmasta osasta yrityksestä tulee melko täydelliset tase- ja tilinpäätöstiedot. Eli sieltä nähdään muun muassa toimintakertomuksesta, että miten yritys itse arvioi tulevaisuuttaan, jota me ei yleensä aikaisemmin olla kyllä nähty. Anteeksi? Saako reittaustiedot? Reittaustiedot on, mulla oli tuossa edellisellä kalvolla oli tuommoinen kommentti, että mahdollistaa muiden rekistereiden ja palvelujen liittämisen. Sitä reittaustietoa, joka Suomen asiakastiedolta tulee, siitä on keskusteltu Suomen asiakastiedon kanssa, mutta sitä ei vielä tässä palvelussa nyt ensimmäisessä vaiheessa ole. Mutta se on mahdollista sinne tuoda esimerkiksi Suomen asiakastiedolta tai Dun & Bradstreetiltä. Eli niin kuin periaatteessa mahdollisuudet on siihen, mutta tätä tietoa ei vielä ole tuotu. Se ei ole ESPD tässä meidän eurooppalaisessa yhteisessä hankinta-asiakirjassa sellainen asia, jota niin kuin periaatteessa kysytään, vaan me ollaan tuotu nyt se tieto siitä, mikä siellä eurooppalaisessa yhteisessä hankinta-asiakirjassa kysytään. Oliko muita kysymyksiä? Kommenttina enemmänkin, että
Joo, täällä on aika paljon samaa tietoa ja itse asiassa tämä on ajantasaisempaa tietoa kuin mitä he saavat. Eli meillä on lakiin kirjattu hankintayksiköille tiedonsaantioikeus tähän tietoon. Tämä on tällä hetkellä tämä sama tieto, jota me käytetään, niin on ollut pääasiassa näiden talousrikostutkijoiden käytössä. Eli nyt teistä jokaista tulee seriffi. Me nyt saadaan sitten nämä tosissaan ajantasaiset tiedot siitä ja todelliset tiedot sinne järjestelmän sisään. Esimerkiksi jos verot on maksamatta, vaikka sillä tavalla, että verojen maksupäivä on 15. päivä, niin me nähdään se jo 16. tai 17. päivä, että niillä on sitten maksut myöhässä. Ja jos voisit ottaa mikrofonin, niin se kuuluisi tuonne, onko tämä kolmannen toiminnassa? Okei. Kysytäänkin. Ei kun se ei kuulukaan tuonne videolle. Niin nämä äsken laitettiin, mutta näin. On tuollainen kommentti vaan, että virastolle ei pidä mielellään pistää sellaisia tietoja, joita ne itse joutuvat syvästi analysoimaan ja ehkä sitä kautta niin aika menee siihen. Mielellään jalostettua tietoa, joka on ikään kuin valmiina, jolle benchmarkki, viitearvo on olemassa, niin tämä helpottaa virastojen työtä näiden suhteen, kun ne pistävät viivalle näitä toimittajia. Joo. Ei muuta. Joo, tämä on täysin totta ja nyt kun me saadaan niin kuin verohallinnolta sellaista tietoa, joka on viranomais, tai mikä sen nimi on, viranomais THS, velvoitteidenhoitoselvitys, niin se itse asiassa pitää sisällään juuri sellaista tietoa, jota me ei haluta. Sitä joutuu tulkitsemaan. Ja varmaan sitten jatkossa, tästä on ollut verohallinto itse asiassa, esitti siinä meidän projektin alussa, että he olisivat tarvinneet 2 miljoonaa euroa siihen, että he olisivat kehittäneet sellaisen hymiöpalvelun, jota me toivottiin, mutta siihen ei sitten rahaa löytynyt, niin nyt mennään sillä, mitä saadaan. Eli tässä ensimmäisessä vaiheessa ainakin näin. Tietysti tämän yksi tavoite on se, että me löydetään nyt ne harmaan talouden mestarit täältä joukosta ja suljetaan ne sitten tarjouskilpailusta pois, mikäli näin on. Mutta toisaalta tämä sitten helpottaa myöskin ehkä tarjoajien töitä, koska heiltä ei nyt sitten tarvitse pyytää enää välttämättä niitä kaikkia selvityksiä sitten edes voittajalta, koska me saadaan se tieto tuonne järjestelmään. Aika moni on sitten kysynyt vielä tarjouskilpailuissa, ainakin tuolla kuntapuolella, niin kysynyt myöskin tilinpäätös- ja tasetietoja. No, niitä nyt ei todellakaan sitten enää tarvitse kysyä, koska ne tuonne järjestelmään tulee. Millä tavalla tämä toimii, niin meillä on tuolla ylimmässä laatikossa on tuo meidän sähköisen kilpailuttamisen järjestelmä, eli Claudian tekemä hankipalvelu tai kuntapuolella tarjouspalvelu. Tämä on siis tulee käyttöön kaikille, jotka tätä Claudia käyttää myöskin tuolla kuntapuolella. Ja tuossa välissä meillä on kansallinen palveluväylä ja sen turvapalvelimet ja sitten verohallinto tuolla alanurkassa, joka sitten on kytkeytynyt patentti- ja rekisterihallituksen ja oikeusrekisterikeskukseen ja itse asiassa aika moneen muuhun järjestelmään. Eli sitä kautta toi tieto saadaan. Ja sitten tässä toisella puolella tällä teidän oikealla, niin nämä muut rekisterit ja palvelut, mistä Keijo jo ottikin esiin, eli meillä on sitten mahdollisuus sinne tuoda Suomen asiakastiedon tilaajavastuun tietoja. Itse asiassa toi Claudia toteutti jo tämän tilaajavastuuasian, että jos sille on tarvetta, niin he ovat sen jo toteuttaneet. Mutta se, mitä me jouduttiin kiertämään tässä, tämä on se unelmatilanne ja tämä on tilanne, niin kuin on tarkoitus saada vielä käyttöön, mutta tuossa kapassa on muutama mutka matkassa, eli sieltä puuttuu tietty tietoturvapalikka ja sen takia me ollaan vedetty nyt tästä näin mutkat suoriksi, eli ohitettu tuo keltainen laatikko vetämällä viiva tuolta Claudian ylhäältä järjestelmästä tuonne verohallintoon suoraan. Tämä on väliaikainen ratkaisu ja kapa olisi tarkoitus saada käyttöön niin pian kuin mahdollista.
Mutta mitä tietosisältöä sinne saadaan, niin meille tulee kaupparekisteritiedot, verovelat, sosiaaliturvamaksut, ulosottoasioita, tullin kantamia maksuja, konkurssia, yrityssaneeraustietoja, yrityshenkilöt, eli nyt ne, joilta pitää sitten kysyä ne rikosrekisteriotteet, niin niidenkin tiedot näkyy tuolla. Eli jos te pyydätte vaikka yritykseltä rikosrekisteriotetta, niin se toimittaa vaikka 3 henkilöstä, niin sitten te näette, että no missä ne 2 muuta on. Että ne tiedot tulee tuonne järjestelmään. Näin henkilöiden kytkennät, tilinpäätös ja tasetiedot hyvin monesta yrityksestä, ihan kaikista pienemmistä yrityksistä tilinpäätös ja tasetietoja ei ole, mutta valtaosasta on työeläke, työttömyys ja tapaturman vakuuttaminen. Se, mistä puhuttiin tuossa, tai Seija mainitsi tuosta rikosrekisteriotteesta, että sille on projekti käynnistyy, eli rikosrekisteriotteeseen liittyy tietoturva-asioita, jonka takia se toimitetaan nyt edelleen tuolta oikeusrekisterikeskuksesta sille henkilölle, jota se rikosrekisteri koskee, niin postitse, että se on superturvallinen tapa toimittaa rikosrekisteriote. Eihän se posti ole hukannut vielä yhtään kirjettä tähän mennessä. Me voidaan tuolta järjestelmästä lähettää nyt tämä pyyntö sille tarjoajalle, että pyydämme, että toimitatte nämä rikosrekisteriotteet, mutta se toimitus tapahtuu edelleen siis samalla mallilla, kun Orkki on sen tähänkin mennessä toteuttanut. Eli toisaalta tuo projekti on käynnistelty tästä, että tämä saataisiin automatisoitua, tämä rikosrekisteriotteidenkin toimittaminen. Vaatii jonkun verran varmasti lakimuutoksia myöskin. Miten tämä järjestelmä nyt sitten toimii, niin kun käytetään, on EU-kynnysarvon ylittävä kilpailutus, meidän on siis välttämätöntä käyttää eurooppalaista yhteistä hankinta-asiakirjaa, niin siinä vaiheessa, kun te olette avannut tarjoukset, te käynnistätte siellä yrityksen tietojen haun, ja se menee sinne verohallintoon. Se kestää riippuen vähän tilanteesta, mutta yleisesti se on kestänyt melkein 24 tuntia. Siellä on osa niistä järjestelmistä, jotka sinne on kytketty, niin ne on ilmeisesti päällä vain öisin, että se tulee sitten seuraavana aamuna. Mitä siellä on, niin tuossa ensimmäisellä sarakkeella teidän vasemmalla niin näkyy ne ESPD-kysymykset. Toisessa sarakkeessa on yrityksen antamat tiedot. Ja kolmannessa sitten näkyy se, mikä viranomaisrekisteristä on haettu se tieto. Eli sinne sitten näkyy oikeat osoitteet, liikevaihdot, sosiaaliturva ja verojen maksaminen ja ulosottoasiat esimerkiksi. Eli ne tulee tällä tavalla ja sitten siihen voi kuittausmerkinnän tehdä, tuo kuittausmerkintä jää vaan teille itselleen. Eli jos se on ok, niin sitten vaan valitaan siinä ok. Ja jos se ei ole ok, niin sitten siihen pitää kirjoittaa pari sanaa. Ihan vain omaksi muistiksi, se ei mene tarjoajille. Kuka vastaa siitä, kun nythän on ollut jo ilmentymiä ennen tätäkin, että nuo tiedot on joskus puutteellisia tai jopa virheellisiä. Ja nyt kun ne saadaan ikään kuin sähköisesti, hienoa, mutta onko sillä kilpailuttavalla viranomaisella velvollisuus tarkistaa, ettei se ylkää suoraan, että täällä on verovelkaa ja piste? Mä tekisin sillä tavalla aina, että kun tuolla näkyy jotain, niin pyydetään selvitystä. Nämä on kuitenkin kaikki semmoisia asioita, jotka liittyy tarjoajan soveltuvuuteen tai kelpoisuuteen. Eli aina kun nähdään jotain omituisuutta, niin kysytään tarjoajalta, että anteeksi, nyt olemme saaneet tietoomme, että tämä teillä on verovelkaa ja pyydetään selvitystä. Heillä on mahdollisuus myöskin siihen, että jos esimerkiksi on henkilö tuomittu vaikka jostain rikoksesta siellä rikosrekisteriotteella, niin heillä on siis mahdollisuus siihen, että he voivat tehdä niin sanottuja puhdistautumistoimia. Eli esimerkiksi henkilö, joka on tuomittu vaikka korruptiosta, niin hän ei enää sitten olekaan yrityksessä töissä. Esimerkiksi tämä voi olla yksi sellainen tyypillinen tilanne. Mutta on kysymyksissä semmoisista asioista, että ne on tarjoajan soveltuvuuteen liittyviä, ja tämä ESPD ei ole tarjoajille vielä tällä hetkellä maailman yksiselitteisin asia, niin kysytään niitä epäselvyyksiä liittyen tähän näin.
Eli tällä niin kuin tarkoituksena on se, että me saadaan etukäteen tietää semmoisia asioita, mitä me aikaisemmin, tai nähdään kyllä semmoisia tietoja, mitä aikaisemmin ei ole nähty. Ihan lyhyesti tästä tilanteesta, eli meillä on tämä tekninen kehitys on ollut joulukuun puolesta välistä elokuuhun. Meillä oli pilotointi 9 organisaatiossa tässä elokuun ja syyskuun aikana, ja nyt sitten pikapuoliin kytketään päälle teille kaikille ja muillekin, jotka eivät välttämättä ole täällä, mutta voivat olla esimerkiksi videon päässä. Ja ensimmäiset päälle kytkennät niin tulee tämän viikon loppupuolella. Eli mä järjestän Skype-infoja ihan sen takia, että pikaisesti näette, miten tämä toimii, ja ette hämmästy, että se tulee päälle. Eli niille, jotka Skype-infoihin ilmoittautuu, niin he nyt ensimmäisenä sitten saavat tämän päälle, eli siinä on semmoinen pieni karkki. Eli ensimmäinen on ensi viikon maanantaina, sitten keskiviikkona ja torstaina, ja tuossa on linkki tuohon ilmoittautumiseen. Hanselin uutiskirje lähtee tänään iltapäivällä, ja siinä on myöskin nämä ilmoittautumislinkit, ja nämä on myöskin meidän verkkosivulla siellä paikassa, mistä kun meitä kirjaudutte sisään, niin se on tällä hetkellä siellä. Sitten meillä on kaksi isompaa tilaisuutta, jotka järjestetään Kuntatalolla. Nämä infothan on siis vain tunnin infoja, eli näissä ei vielä voida kauhean syvälle mennä, mutta sitten pikkasen ennen joulua niin on kaksi tilaisuutta. Meillä otettiin iso sali, eli löytyy paikka Kuntatalolta, siellä on näissä infoissa on sitten tarkoitus käydä syvällisemmin läpi nimenomaan tietoa, joka sieltä verohallinnolta tulee. Eli se valtaosa tästä näistä tilaisuuksista on sen verohallinnon tietojen läpikäymistä ja selvittelyä, jotta ymmärretään tulkita sitä suurin piirtein oikein. Ilmoittautumislinkki on tuossa, ja tilaisuuden agenda suurin piirtein sellainen, että aloittaa lyhyesti tästä viranomaistarkastuksen kehitysprojektin piirteistä ja kertomisesta, sitten näyttää demo, miten se tuolla Claudia-järjestelmässä toimii niille, jotka eivät ole vielä sitä nähneet tai ottaneet, tai jolle se itse asiassa se on kaikille tullut käyttöön tähän mennessä. Mutta sitten toi suuri osa tosissaan ajasta on verohallinnon harmaan talouden selvitysyksikön puheenvuoroa, jossa käydään läpi yksityiskohtaisesti tietoa ja sitten lyhyesti rikosrekisteriotteesta ja siitä, missä siinä vaiheessa mennään tuossa projektissa, ja kysymyksiä ja vastauksia. Mun esitys, teillä oli jo kysymyksiä täällä. Joo, mulla oli yksi kysymys ihan vaan, että kansalliset hankinnat, että pystyykö sitä käyttämään niin kuin kansallisissa hankinnoissa myös? Me ollaan keskusteltu tästä Claudian kanssa, että miten tämä voitaisiin toteuttaa kansallisiin hankintoihin, ja on ollut keskustelua siitä, että nyt kun ESPD:tä ei ole pakko käyttää kansallisissa hankinnoissa, ja mä en kyllä lähtisi sitä ESPD:tä tunkemaankaan välttämättä sinne kansallisiin hankintoihin, niin me voitaisiin tuoda, tähän ESPD:hän me voidaan hakea rakenteellisesti se tieto tuolta Claudian järjestelmästä, me voitaisiin tuoda sinne se pelkkä PDF siitä yrityksestä sieltä verohallinnolta. Mitään esteitä sille ei ole siis noin laillisesti, että tämä on kysymys sitten ehkä kaupallisesta intressistä Claudian osalta ja siitä, että paljonko me suositaan heille maksamaan. Okay, kiitos. Tervetuloa infoihin. Tosissaan meidän verkkosivulla on jo noi linkit ja ilmoittautumiset. Tästä tietysti saatte noi linkit kanssa. Tämä varmasti tämä esitysmateriaali tulee verkkoon ihan pikapuoli. Jammeriin mä oon jo itse asiassa laittanutkin näistä linkkejä näistä tilaisuuksista, että sielläkin pitäisi löytyä Jammer-listalta tämä. Kiitos. Kiitoksia kaikille.